No heippa, mä oon Elisa ja mä tuun tuosta Kalajoen Himangalta. Ja mulla on takana 2 aivoinfarktia, jonka vuoksi mulla on vasen puoli halvaantunut. Ja täällä mä oon saanut hyvää hoitoa siihen, että mun tämänhetkinen liikkuvuus pysyisi. Tää on nyt, kun tosiaan on joutunut jäämään työstäkin sitten eläkkeelle sen takia, että kun tuli tätä halvaushommaa, on ollut semmoinen henkisestikin hyvä paikka, että on saanut tavallaan semmoista päivään ohjelmaa ja kannustusta myös siihen, että pitää koittaa pysyä jonkinlaisessa liikkeessä. Ja jos joku miettii paikanvalintaa, että kannattaako esimerkiksi hoivakunnasta miettiä, niin tämä on erittäin hyvä paikka. Että täällä on ihmiset, jotka kannustaa ja auttaa ja nimenomaan ajattelee ihmistä ihmisenä. Se on mun mielestä ihaninta.